Teille aika vaikea vieras kiertue nyt tähän pienellä rosterilla ja tänään sitten. Sanoisin näin, että viisikko pelissä tai viillä viittä vastaan pelissä pystytte luomaan pitkiä jaksoja Hermeksen päätyyn myös kiekollisena. Miten sä itse näit ton tämän päivän pelin? Ei, äärirajoilla menee tota joukkue ja pojat, että siihen nähden saatiin hyvä startti, energinen, hyvä liike, kamppailu. Sitten tuli huono hetki siihen, kaksi maalia taakse ja ei tarpeeksi tehokkaita pystytty olemaan maalipaikoissa. Mutta ei voi pelaajia syyttää, että kovilla on ollut joukkue taas viimeiset viikot ja parhaansa on tehnyt kaikki. Joo, laskinkohan oikein, kun katsoin myös tämän päivän tilanteen, mitä tuossa poissaoloja ja muita oli, niin 12 pelaajaa. Miten ihmeessä valmentaja pystyy tällaisen tilanteen kanssa elämään ja valmentaa? No ihan samalla tavalla, että otetaan päivä kerrallaan ja ne pelaajat, ketä on paikalla, niin pelaa, ei siinä mitään. Että siinä on, mun mielestä me eilen pelattiin hyvin, tänään pelattiin ihan hyvin ja tietenkin se, että semmoinen viimeinen rypistys puuttuu siitä että kohtuuttoman kovilla ja sitten kun tuossa on vielä silleen, että on puolikuntoisia ja näin, että ei se niin kuin se tilanne on, että valmentaminen on sama, on siellä sitten 30 tai 12 pelaajaa, että täytyy tehdä parhaansa. Se on juurikin näin. Jos mennään vielä tämän illan otteluun, mainitsit, että siinä tuli se vähän vaikea hetki, kun Hermes pääsi pari maalia tekemään. Oliko se juuri se, no ei se nyt voi sanoa, että ratkaiseva hetki siinä pelissä, mutta miten koet itse, että missä vaiheessa se niin sanotusti Hermes meni tänään menojaan? No tavallaan se oli iso hetki, tietenkin se 2-0. Nolla, mutta toiseen erään meillä oli hyvä jakso siinä ja haettiin tosissaan kavennusta ja oltiin pelin päällä ja sitten siihen takaisku, niin se ehkä vähän sitten söi sitä uskoa ja ei niin kuin hyvistäkään paikoista ei ihan päästy ole tehokkaita, ei saatu maalia, että viimeisen erään vielä lähdettiin oikeasti hakemaan ja uskoa ihmeisiin ja että hyvin tsemppasi, mutta ei päästy enää oikein sitten niin hyvin paikoillekaan. Vielä nopeasti sitten mietteet tulevasta, miten tästä nyt eteenpäin? Ei, nyt ajetaan Joensuuhun ja maanantaina kun kokoonnutaan, niin katsotaan, että ketä on paikalla ja lähdetään sitten taas harjoittelemaan ja kohti keskiviikon ja torstain peliä. Toivottavasti saadaan muutamia pelaajia takaisin. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta ja isot tsempit teille tuleviin matseihin. Kiitos. Ja samalla tulee sitten tieto korvaan, että Tuukka Poikonen on siellä alhaalla. Kolmas ottelu, kolmas voitto. Ei sitä hirveästi paremmin voisi aloittaa. Tänään hyvin erikoinen ottelu. Voisi sanoa näin, mielestäni yksi kummallisimmista jääkautteluista, mitä olen koskaan nähnyt. Miten sä tuon 60 minuuttia näit? No ei, siis siinä tietysti se näkyy, että kaksi vähän väsynyttä joukkuetta, niin tulee semmoista ohotilanteita aina välillä, mutta siinä oli molemmilla vähän momentumit, mutta me selvittiin sitä vähän paremmin ja sitten oltiin tehokkaampia ja varmasti niin kuin ansaittiin kyllä voitto, että lukemat ehkä jollain tapaa vähän mairittelee, mutta sitten taas toisaalta niin kyllä me oltiin pelin päällä mun mielestä niin kuin koko pelin, että vastustajalla on tosi hyviä pelaajia, ykkösketju varsinkin, että ne pystyy niin kuin luomaan aina niitä paikkoja ja sitä ei oikein pysty millään ottaa pois, mutta meillä oli tänään kyllä sotureita täynnä toi joukkue ja mä oon erittäin iloinen siitä taas, millä ilmeellä tänään päästiin vielä tuohon loppuun puristaa. Muutaman kommentin voisi ottaa tuosta teidän puolustuspelistä. Siinä varsinkin ensimmäisessä toisessa erässä kiekkopojat pystyy luomaan tämmöisiä pitkiä hyökkäyksiä viisikkopelissä ihan tai vielä viittavastaan pelissä, niin pelasivat hyvinkin pitkiä aikoja välillä Hermeksen puolustelua, mutta siellä erittäin tiivistä puolustamista, hyvää merkkaamista ja niin kuin sanoit, sotureita kentällä. Niin onko tähän oikein puututtu teidän kopista? Tuo näytti nimittäin tosi freshiltä tuo tekeminen. No kyllä me siitä vähän tuossa tiettyjä juttuja siihen puolustamiseen on tuotu, mutta kyllähän se kaikki lähtee siitä, että pelaaja on henkisesti valmis ja on läsnä siihen pelaamiseen. Että ei siinä nyt niin kuin semmoista taikuria valmentajana ole, että kyllä se enemmän lähtee sieltä pelaajista. Se on kuitenkin loppuviimein aina siitä toteutuksesta kiinni, että se on ihan sama mitä käppyröitä me pidetään tuohon tai sanotaan, että silloin kun se pelaaja on läsnä ja se sitoutuu siihen ja
se oikeasti niin kun antaa kaikkensa, niin silloin se näyttääkin siltä, että tota, sitä on harjoiteltu tai puhuttu tai mitä tahansa. Puhuit aikaisemmin, että sun suurin tehtävä on ehkä avata tuommoisia henkisiä lukkoja ja tuoda takaisin semmoinen tietynlainen peliilo tähän joukkueeseen. Niin siihen varmaan voit olla aika tyytyväinen, että tänään joukkue taisteli ja se maalintekokin. Yhtäkkiä, jos oli suuri ongelma, oli Hermeksen maalinteko, nyt 15 maalia 3 otteluun. Joo, siihen pitää olla kyllä tosi tyytyväinen, että ollaan paljon saatu onnistumisia ja olisi ehkä voitu onnistua vielä vähän enemmänkin, ettei mennyt ihan supertehokkaita olla, mutta tosi tehokkaita silti ja laajalla rintamalla tullut onnistumisia, niin pitää olla kyllä iloinen siitä. Nehän on pienistä asioista kiinni, ettei se ole niin kuin mitään viisasten kiveä siihen, että se on onnistumisten kautta ja tuota, sieltä arjesta niin pienillä jutuilla pystyy aina auttamaan ja muuta, mutta sillä lailla kuitenkin on edelleen se yksilö ja se pelaaja itsessään aina siinä hetkessä, että se lähtee jokaisen sisältä ja tuota, valmentaja tai valmennus pystyy vaan sitten auttaa luomaan tiettyjä raameja ja sillä pitää, niin kuin mä sanoin, että erittäin tyytyväinen, että 5 maalilla kyllä usein voittaa pelejä ja ollaan kuitenkin puolustettu suht jämäkästi, niin se näyttää sitten siltä, että voitetaan pelejä. Kyllä, nyt sulla on ensimmäinen viikko tosiaan takana ja varmaan niitä jonkunasteisia käppyröitä ja muistiinpanoja on kirjattu myös ylös. Miten lähdetään tästä nyt sitten rakentamaan ja kasvattamaan joukkueen peliä tulevia matseja varten? No kyllä se iso juttu, että pitää tuo ilme pitää ja, tuota, ja niitä tiettyjä pieniä isoja asioita tehdä siellä pelissä, että heittäydytään siihen peliin. Se on se iso juttu, mutta kyllähän tämä pelitahti on kova, että tiistaina mennään taas, että ei tässä nyt kauheasti huilata, että siinä mielessä se isoin tehtävä on nyt taas ladata akut huomisen ja maanantain aikana ja valmistaa sitten sillä tavalla, että ollaan tiistaina taas tuota, mahdollisimman freshinä niin henkisesti kuin fyysisesti. Kiitoksia oikein paljon valmentaja Tuukka Poikonen, onnittelut 3 pisteestä. Kiitos paljon.